etänä. Mä puhun vain suomeksi. Menen pehmeän tosi. Tosi sopa! Kiitos! Kermelaist. Hyvää! Huomenta! Tänään on keskiviikkona. Eilen olin etänä. Nyt odotan bussi. Tänään haluan mennä töissä, koska mulla on paljon tapahtuin. Ja minä ostin bussilippu appista. Bussi on täällä. Nyt kävelen töissä. Tänään vlogissa minä puhun vain suomeksi, koska nyt minä asuin Suomessa 3 vuotta, mutta mun suomea on todella huono. Joka päivä minä puhun englanniksi Leon kanssa kotona. Ja jos töissä puhun englanniksi, mun suomea on todella huono, hihdasti ja vain huono. Mieleen puhun suomea vlogissa on hyvä idea. Tänään on todella kylmä ja pilvipäivä. Töissä on todella kaunis näköala. Nyt on lounasaika. Olen tosi nälkä. Ulkona on sata vettä. Ulkona on tosi pehmeä. Wow. Sata ulkona. Huono ilma. Se on mun työ lounas. Keitto kesäkulpi, skala ja paljon ruoka-asia. Hyvää ruoka-halua! Start before. Pitkä päivä. Ulkona on sata vettä. Nyt olen lähtenyt töissä. Menen verkkokauppaan. Se on Ruoholahdessa. Moi! Tänään on toinen päivä. Keskiviikon video lopetin, koska oli pimeä ja satoi. Eikä mitään tapahtunut. Niin. Nyt on perjantai. Mun työviikko on loppu. Tänään on musta perjantai. Minä ostin uusi kamera verkkokaupalta, koska mun kamera on rikki. Niin, nyt minun täytyy noutaa mun uusi kamera. Menen. Anteeksi, mun peli on likainen, mutta minä pukun iso takki ja huivi, ei huivi, pippo. Ja sapat ja mun pieni laukku. Vatten ja laukku. Minä pidän taas housut, koska se on cold dry. Pehmeä tosi. Verkkokauppa on 2 kilometriä tästä. Minä kävelen verkkokaupan. Mutta kato. Tosi sopa!
odotan noutoa diskilta. Ei paljon ihmiset. Kiitos. You too. Moi. Olen kotona. Kaupasta ostin pieni ruoka. Ostin peanutti, piirakka taikina. Vain kaksi asiaa. Tada! Se on mun uusi kamera. Avaa se huomenna. Ei tänään. Koska nyt haluan leivos ranskalaiset omena torottua. Torottu nimi on La Tarte Tatin. La Tarte Tatin. Kuuntele. Isabella Tattetan. La Tattetan. Oh my god! Nyt minä katso resepti YouTubessa. Kato! Sea Burma. Oh my god! Ensimmäinen minun täytyy kuori omena. Tai omena, koska minulla on 4 iso omena. 3 ja 4. Tosi paljon, paljon omenaa. Wow, nyt pieni ruskea. Tosi ruskea. Nyt haju on tosi makea. Se on caramelized. Hyvä! Nyt minä haluan vaihtaa täältä to tästä. Ilma on 12 astetta ja 20 minuuttia. Nähdään!
pehmeä omena ja taas on caramel. Se on tosi voi, so täytyy pois. Nyt minä jännittely, koska minun täytyy flip. I hope I don't spoil it. I'm so scared. The damage. Let it be. Oh yeah. Oh yeah. Oh wow. Ta-da! Tosi kaunis. Tässä on tatetaten. La tatetaten. Nyt on myöhä varttia vaille. Joo. Olen onnellinen, koska mun torttu on kaunis ja se on valmista. Olen pikkuväsynyt. Nyt vlogi on loppu. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!